On hyvä tiedostaa se, että joskus puhelimen selaaminen on pakokeino, vaikeista tunteista ja toisaalta sellainen, että kun jos me ollaan ylivirittyneessä tilassa, meidän hermosto on vähän ylivirittynyt, niin meidän on tosi vaikea pysähtyä. Ja silloin siihen semmoiseen levottomaan oloon tuntuu, että mä otan tämän puhelimen. Täällä mä uppoudun tänne johonkin.